Gelsenkirchenissä on odotettu uutta kukoistuksen aikaa aina vuodesta 1958 lähtien. Tuolloin Schalke voitti edellisen Saksan mestaruuden, joka oli jo seitsemäs reiluun parikymmeneen vuoteen. Sen jälkeen odotus on ollut pitkä. Seuraa on pidetty yhtenä suurista, mutta taistelut ovat päättyneet liian usein pettymyksiin. Kauden 2000-2001 tarina on kaikista surullisen kuuluisin. Ennen viimeistä kierrosta Schalke oli sarjassa vain yhden pisteen Bayern Münchenin takana. Kuninkaan siniset oli jo 2-0 tappiolla Unterhachingia vastaan, mutta he onnistuivat kääntämään asetelman toisella puoliajalla upeaksi 5-3 voitoksi. Samaan aikaan Hampurissa kilpakumppani Bayern oli vaikeuksissa. He olivat HSV:tä vastaan maalin perässä, kun pelikello riensi jo lisäajalle. Uutiset kantautuivat Gelsenkircheniin. Vaikka seurajohto yritti toppuutella juhlien alkamista, euforia valtasi kannattajat. Näytti siltä, kuin Schalke olisi viimein voittanut mestaruuden pitkän odotuksen jälkeen. Sitten stadionin jättiskriinille ilmestyi kuva. Bayernin ottelu ei ollutkaan vielä ohi. Lisäajalla suurseura sai epäsuoran vapaapotkun aivan kauden viimeisillä hetkillä. Mahdottomasta tuli mahdollista. Ruotsalainen Patrik Andersson laukoi Bayernin tasoihin. Yksi piste riitti nostamaan bayerilaiset mestaruuteen. Täydellisestä riemusta Schalken kannattajat sukelsivat suoraan painajaiseen. Seura ehti olla mielikuvissaan Saksan mestarina noin 4 minuutin ajan. Lopulta päivä oli yksi seurahistorian synkimmistä. Schalken kausi oli kuitenkin kokonaisuudessaan hieno. Kokemus yhdisti pelaajia sekä kannattajia, ja viikkoa myöhemmin he voittivat Saksan Cupin seurahistorian 3. kerran. Seuraava Saksan mestaruus odottaa kuitenkin yhä tuloaan.